ja meillä on täällä kunnianarvoista seuraa. Kokoomuksen ja keskustapuolueen nuoret tässä vieressä ovat tulleet pieneen haastatteluun, ja kun puhutaan politiikasta, niin luonnollisesti meidän haastattelua ja haastattelun suojelijana toimii itse Arnold Schwarzenegger, joka myös politiikassa on toiminut tuolla Amerikan raitilla. Kerkisi siellä olla action-tähtiuransa jälkeen Kalifornian kuvernöörinä, mutta siirrytään sieltä Amerikan ihmeellisestä maasta tänne Suomeen. Tervetuloa. Ensiksi haluan kysyä, että keitä te olettekaan? Mä oon Saara Jokela ja mä oon Laihialta ja oon keskustanuorista. Hei vaan, oon Ojala Ville ja tuun täältä aivan Seinäjoelta, Pohjanmaan kokoomusnuorten puheenjohtaja. No hei, miksi te olette lähtenyt mukaan poliittiseen toimintaan? No, mulla ensin syynä oli se, että mun veli pakotti mut, mutta sen jälkeen mä jossain vaiheessa aloin itse tykkäämään, että kun kävi vähän kaikissa noissa tapahtumissa, niin sitä huomasi, että se on oikeasti ihan mielenkiintoista ja saa niin kun tehdä hauskaa juttuja muiden ihmisten kanssa. Aikoinaan liityin puolueeseen ja politiikkaan jo 15-vuotiaana heti, kun sai liittyä, ja kyllä se on ehkä lähtenyt siitä, että on nähnyt ympärillä asioita ja aina keksi jokaisesta asiasta jotakin muutettavaa ja kehitettävää ja parannettavaa, niin kyllä se tästä on lähtenyt halu vaikuttaa. No, ootteko te saanut jo tällaisia vaikuttajakokemuksia tässä niin kuin toimintanne aikana, että ootteko te päässyt siellä puolueessa oikeasti vaikuttamaan asioihin? Mä oon nyt vasta ollut syksystä lähtien aktiivisena jäsenenä, että niin kuin ei ihan hirveästi siitä ole kokemusta vielä, mutta siis kyllä on ollut sitä, että on huomannut, että jos haluaisi, niin kyllä pystyisi lähteä vaikuttamaan asioihin. Kyllä sitä löytyy vaikuttajakokemuksia, mutta mun mielestä ehkä tärkeimpänä pidän niitä verkostoja ja erilaisia kokemuksia, mitä on päässyt löytämään ja kokemaan ja jututtamaan ihan politiikan kärkinimiä ja sitä kautta tekemään. Oletteko te ehdolla kuntavaaleissa? Oon ehdolla, joo. Joo, kyllä, Seinäjoella. Miksi te olette halunnut lähteä ehdolle? No, ensin mua vaan kysyttiin, niin mä nyt suostuin siihen, mutta nyt on ollut paljon tekemisissä, niin kuin vanhusten kanssa on tehnyt töitä ja nuorten kanssa ja lasten kanssa on tehnyt työtä. Ja kyllä siellä on niin kuin varsinkin omassa kotikylässä huomaa, että palveluita ei ole niin paljon ja niitä toivoisi, että kehitettäisiin lisää myös syrjäseudulle. Joo, kyllä kun ikänsä on Seinäjoella asunut ja täällä kasvanut, niin kyllä sitä haluaa lähteä kehittämään meidän kaupunkia ja kyllä se, että huomisen asiat tehdään tänään, eli kyllä niitä täytyy lähteä tekemään ja kehittämään. No, te olette ehdolla tulevissa kuntavaaleissa. Ketkä kuntavaaleihin voi lähteä ehdokkaaksi? No, täysikäiset, jotka pystyy äänestämään ja sitten, että kotikunnassa, että jossa on kirjoilla. No, mitä onko teidän mielestä nuorista oikeasti kuntavaikuttajiksi? Kyllä on, ettei se kuntavaikuttajana oleminen katso ikää tai muutakaan asiaa, että kyllä jokainen siihen pystyy. Kyllä. Eli riittääkö se, että on mielipiteitä? No, ei ehkä pelkästään se, että on mielipide, mutta se, että haluaa tehdä sen mielipiteen eteen, niin kuin, että lähtee tekemään niiden asioiden eteen jotain, niin semmoinen niin kuin vaikuttaminen niin kuin ihan oikeasti, niin silloin kyllä pystyy mun mielestä. No, mitä tämä poliittinen toiminta antaa teille? No, se antaa sitä, että pystyy muiden samanmielisten kanssa niin kuin työskentelemään ja saamaan näitä ideoita myös eteenpäin. Ja kyllä politiikassa tulee paljon, pääsee kokemaan ja tekemään asioita, mitä ei ehkä muiden harrastuksien kautta pääsisi tekemään. No, äänestysaktiivisuudesta tässä yhteydessä on pakko puhua. Ja miten teidän mielestä nuoret saataisiin vielä aktiivisemmin käymään siellä vaaliurnilla? Ehkä niin kuin tiedon lisääminen myös sillä, että niin kuin mitä se konkreettisesti vaikuttaa, että sä käyt äänestämässä, että mitä se niin kuin sulle merkitsee, että niin kuin mitä sä pystyt sillä tekemään, niin ehkä se olisi niin kuin yksi. No, yhtenä keinoa tietysti, että pystyttäisiin lisäämään tätä konkretiaa, mitä viedään näille nuorille, että tavallaan löydetään ne asiat ja pystytään välittämään ne asiat, että nuoret tietää, mitä siellä
kunnanvaltuustoissa päätetään. Ja kyllä tässä myös tietysti toivoo, että meillä on paljon kouluja, mihinkä ei välttämättä politiikkaa saa niin viedä, että pystyttäisiin järjestämään kouluissa esimerkiksi erilaisia tilaisuuksia, joilla pystytään viemään sitä poliittista viestiä ja tuomaan sitä, mitä politiikka on, niin niille ihmisille sinne kouluihin. Tähän vaiheeseen uskallan sanoa myös oman mielipiteeni ja tuohon, mitä juuri tarkoitin, niin mun mielestä tärkeintä olisi saada nuorille se viesti, että käykää oikeasti äänestämässä. Se on se tapa, miten te pystytte vaikuttamaan asioihin. Se, mikä se poliittinen sanoma siellä taustalla on, niin mielestäni myös tänä päivänä sillä ei ole mitään merkitystä. Meillä on yksi ainut yhteinen päämäärä, mikä pitää olla se, että tehdään Suomessa oikeita asioita, on sitten puoluetausta mikä tahansa. No, miten pystyy valitsemaan hyvän ehdokkaan? No, varmasti lähtee siitä, että kuka jakaa sun kanssa sitä samaa arvomaailmaa ja lähtee tekemään niitä asioita, mitkä on sulle itselle tärkeitä, olisi niin kuin ainakin itselle. Niin kuin. No hei, mä jatkan heti sitten eri kysymykseen, Ville, sulle. Jos kun ajatellaan, että ei välttämättä nyt ole hirveästi kiinnostanut vielä vaalit ja äänestäminen, mutta jos nyt alkaakin kokea kipinää siihen, niin mistä saa tietoa eri ehdokkaista ja myös sitten eri puolueiden agendoista? Kyllä oikeastaan itse näen, että kuntavaalikin on semmoinen, että se on hyvin ehdokaskohtainen, että niin puolueella ei ole välttämättä siinä niin suurta merkitystä, kun päätetään aivan paikallisista asioista. Kyllä tuohon edelliseenkin kysymykseen vähän vielä lisätäkseni, niin kyllä meillä on valtavan hyviä vaalikoneita ja sitä kautta pystyy kyllä löytämään sellaisen ehdokkaan, joka jakaa niitä omia näkemyksiä ja joka kuulostaa omilta ja omimmilta. Ja tietysti se, että kyllä näistä ehdokkaista varmasti löytyy vielä tietoa myös tuolta internetin puolelta, että sieltä vaan etsimään. Ja vaalikoneet varmasti on erittäin tärkeässä osassa, koska silloin ei tarvitse lähteä kahlaamaan kaikkia ehdokkaita läpi, vaan voi laittaa niitä omia arvojansa sinne ja sitä kautta löytää sitten erinäköisiä vaihtoehtoja. No, jos haluaa oikeasti mukaan myös poliittiseen toimintaan, niin miten siihen on mahdollisuus päästä käsiksi? No, se puolue, mikä kiinnostaa, niin lähtee vaikka katsomaan, niin kuin mitä ne oikeasti, mitkä on niiden arvot ja mitä niin kuin ne ajaa. Ja sitten ottaa yhteyttä tähän puolueeseen sitten, että meiltä voi tulla kysymään, että mikä mietityttää. Kyllä esimerkiksi Facebookista kannattaa käydä katsomassa. Siellä on erittäin hyvät Facebook-sivut monella puolueella. Sieltä varmasti löytyy tietoa, että mitä järjestetään, minkälaisia tapahtumia, minne kannattaa tulla käymään. Ja löytyy myös yhteystietoja hyvin helposti, että kehenkä ottaa yhteyttä. Ja vielä lisätäkseni ja mainostaakseni sekä kokoomusnuorilla että keskustanuorilla on täällä standi tänään, eli tulkaa piipahtaa. No veit niin sanotusti sanat suustani. Ennen kuin sitten pääsette takaisin tuonne standille ja pääsette siellä kohtaamaan nuoria, niin näin mikrofonin välityksellä ja suoran lähetyksen Arnold Schwarzeneggerin suojelevia valovien silmien alla. Mikä on se asia, minkä te haluatte näille nuorille kertoa? Kyllä osittain se, mitä tuossa sanoin, eli kyllä se, että me kaikki eletään vielä pitkä elämään ja kyllä ne asiat, mihinkä tulevaisuudessakin seinä, jolla törmää, minkälainen seinäkin on tulevaisuudessa, niin ne lähtee ne päätöksenteot jo nyt, eli kyllä kannattaa äänestää ja käyttää se oikeus, se on valtava hienoa, että meillä sellainen on. Joo, on tuosta samaa mieltä, että äänestäkää, se on todella tärkeää. No tämähän oli hyvin yksiselitteinen viesti, vaikka kokisit, että politiikka ei ole sun juttu, ei kiinnosta, mutta muista, että ainut tapa vaikuttaa asioihin on äänestäminen. Käyttäkää se oikeus ja mahdollisuus. Myös nimittäin, jos olet tyytymätön johonkin asiaan, niin se äänestäminen on ainut tapa vaikuttaa. Ja mikäli et sitä käytä, niin ainakin itse koen, että silloin ei ole myöskään varaa valittaa hirveästi asioista, koska ei ole omaa oikeuttaansa asioihin vaikuttamiseen käyttänyt. Olkaa aktiivisia, tutustukaa eri puolueiden agendoihin, käykää tutkimassa, mitä kuntatasolla se vaikuttaminen tarkoittaa. Ja nimenomaan, vaikka ei juuri olisi sitä lähellä omaa sydäntä itse puolueen vaikuttaminen, niin kannattaa se äänioikeus käyttää. Kiitos teille oikein paljon, ja nämä upeat henkilöt ovat tavattavissa tuolla keskustanuorten ja kokoomusnuorten ständeillä. Nyt kiitos Arnold Schwarzenegger, olit tuki ja turva tämän haastattelun alla. Kaikkea hyvää sinne Kalifornian auringon alle ja
palataan me tänne Seinäjoelle. Kiitos.